No niin, tää käy. Kumpi haluaa aloittaa? Mä voin. Tosiaan tää on meille tosi vaikea asia ja me halutaan pyytää teiltä anteeksi. Me halutaan pahoitella erityisesti meidän aikaisemman kontentin laatua. Me tiedetään, että se ei ollut sitä, mitä te katsojat ansaitsette. Ollaan viime aikoina koetettu parantaa itseämme miehinä ja somevaikuttajina. Se on ollut meille todella rankkaa ja vaikeaa. Toivottavasti te ymmärrätte nämä ongelmat. Me ollaan käsitelty. Mä olen että meni tän. Ei se ole tarkoitus. Halutaan muuttaa meidän kanavan suuntaan parempaan päin. Tässä olisi pari klippiä ensin. Minä on hyvä. Kiitos kun